tervetuloa takaisin Hit-podcastin pariin. Tänään me käsitellään meidän jaksossa vähän sekamaajoukkuetta, nyt kun MM-kisat lähestyy, ja päästään myös vähän syventymään aikuisurheilijan taloudellisiin valmiuksia tilanteeseen, ehkä keskustelemaan vähän sponsseista siinä lomassa. Mutta niin kuin huomaatte, tänään me ei olla täällä kahdestaan, vaan meillä on 2 uutta vierasta paikalla, niin pääsette esittelemään itteenne ja kertomaan vaikka vähän, että minkälaiset teillä on ollut urheilijan polut? All Sprite, eli Anton Hellström, urheilen Gorilloissa, ja Chiruran on aloittanut aikoinaan GS Devilsseistä vuonna 2016. Joo, jos en ihan hirveästi valehtele. Veikkaan, että se on aika oikein. Ja Gorilloihin siirryin sitten 2018 MM-kaudelle, ja vähän välissä on käynyt ottamassa lomaa Cheeristä varusmiespalveluksen takia, ja sitten perustin oman firman siinä samalla, että siviilissä Cheerin puolella teen fysiikkavalmentajan hommia ja urheiluhierojan juttuja. Ja. Siis hetkinen, te oottekin sanonut vastakkain Junnusen kanssa. Ollaan itse asiassa. Ollaan kisattu vastakkain, joo. Kyllä. Varmaan mä mietin 2016, mä olin vaan Kaapo on ollut Anton, Just näin. Joo, kyllä. Mutta onko se niinku toi sun yritys, niinku, onko se tavallaan sun päivätyö? Joo, tai mä teen niinku periaatteessa, mä sanoisin, että mä teen mä teen siis toiminimellä, mutta mulla on pääosin niin kuin, ehkä noin 15-20 tuntia viikossa menee työntekoon, ja sitten mä opiskelen fyssariksi tässä samalla loppuvaiheessa opinnot, niin pääsee taas täyspäiväisesti duunin pariin ensi kesäksi toivottavasti. Ai vitsi, kuulostaa hyvältä. Ja sä oot ollut vaan nyt 2 joukkueessa. Joo, vaan noissa 2 joukkueessa, jos ei kävin kääntyä sit ennen koronahärvellystä siinä ekas liittojohtaisessa sekamaju-projektissa, mutta se jäi sitten Intin takia silloin pois iteltä. Corona plus Inti. Corona plus Inti. No, mitäs sitten meidän toinen vieras? Joo, mä oon Janna ja mä oon Rovaniemeltä kotoisin, eli sieltä tulin nyt viime syksynä tänne ja aloitin 2014 Mineissä. Sulla on 10 vuosi. Eiks vaan? Wow. Tässä on ollut pari taukoa kyllä, loukkaantumista. Ja sitten vähän kokeilin toista lajia, mutta tänne palasin ja nyt sitten viime syksynä muutin tänne lajin perässä. Joo. Sä harrastit Rovaniemellä muuten koko sun Joo. Ja oot sä ollut missä joukkueessa siellä siis? Onko se ollut vaan yhdessä vai useammassa? Siis tosi monessa. Ihan sieltä mineistä asti, miniharrasteista. Se eka taisi olla, oliko se Ice Twilight. Okei. Sitten siitä tuli Ice Angels, joka on tälläkin hetkellä siellä. Joo. Ja sitten oli, olisiko ollut Ice Infinity. Siitä Ice Inspire, Ice Illusion, takas Ice Inspire ja sieltä Icebreakerseihin. Okei. Joissa sitten olin vikat 3 vuotta. Ice baby. Tää on hyvä kuunnella Jannan joukkueita, kun mä oon ollut silleen GS-junnuissa ja Gorilloissa. Niin, yes. 2 joukkuetta, Just näin. 100 joukkuetta. Joo, meillähän tuli, oliko meillä 2018 vai 2017, kun meillä oli siis sellaiset vihreät leiripaidat, joissa luki, että Ice Ice Baby. Joo, ne oli sellaisista siis, ne on vihreät paidat, jossa oli siis se oli tosi hieno se grafiikka, mutta se oli... Wow. Okei. Miksi et ikinä kisannut niillä paidoilla? En tiedä. Hei, vielä haluan kysyä, mitäs valmennuksen laitatte? Etteikö sä molemmat valmentanut kans vähän tässä ohessa? Joo, mä oon ollut BB:llä apparina kautta tekniikkavalkkuna kautta fysiikkavalkkuna myös vähän tesmailut siellä ja 2021 puolitoista vuotta about siinä. Joo. Varmaan joo. About. Koska sä olit sen koko kauden sitten, kun oli mun eka BB-kausi. Niin. Mutta sä olit ollut jo sitä ennen sen koronakevään. Kyllä. Se oli kyllä yhtä myllerrystä. Herran jästäs. Onneksi ei tarvitse miettiä sitä enää. Korona- ja etäfysiikkatreenit. Ai vitsi. Siinä on kyllä saatu testaa urheilijoita. No kyllä. Suoraan. Ja valmentajia. Niitä myös. Kärsivällisyyttä. No mitäs sit Janna, oot sä valmentanut? Joo, mä valmensin 3 vuotta Rovaniemellä. No. Mä oon valmentanut junnu-harrasteita. Sitten mä hetken aikaa valmensin noita inspiksiä, ihan siis jonkun kuukauden, kun sit mä loukkaannuin, niin sit se alkoi rajoittaa sitä, että mä en oikein voinut olla siellä hallilla, kun oli niin silleen
että jos jotain käy, niin sit se on niin kuin tosi huono. Ja sit mä siirryin valmentaan noita mini-level 1. Joo. Ja valmensin niitä 3 vuotta. Ei 4 vuottahan mä sitten oon valmentanut. Mä olin kanssa kuuntelemaan, että mitäs tää, että sä oot valmentanut yhteensä 3 vuotta, mutta kuitenkin Apua. yhtä joukkuetta. 3, 4. Oh my god. Joo, Mut joo. oivalluksia tässä äärittäessä myös. Joo, ja sitten nyt viime keväänä meidän valmennustiimi palkittiin seuran vuoden valmennustiimiksi. Oi! Se oli kyllä ihanaa. Oi vitsi. Eli meillä on täällä vähän erilaisista rooleista kyllä ihmisiä ollut valmentajia, urheilijoita ja Tsybi-maajoukkueet, entisiä maajoukkueurheilijoita. Ja siitä mennään meidän ensimmäiseen aiheeseen, joka onkin MM-kisat lähestyy. Ja niihin on enää pari viikkoa. Ja Olisiko Anton nyt on kuitenkin ollut... joku 3? Joku 3. No jotain, en tiedä. Riippuu, Julkaisuhetkellä koska plus jakso miinus. tulee ulos. Niin, no siitä se riippuu. Niin Antto, sä oot ollut seuramaajoukkueen, eli Gorillojen kanssa siellä MMEissä, niin haluatko vähän kertoa kokemuksia sieltä MM-kisoista, millaista siellä on ollut olla? Joo, ensinnäkin mä olin silloin ekan kevään varalla. 2018. Mikä vuosi? Joo. Noniin. Ei haittaa, kyllä ne vuodet sieltä tulee. 2018, mikä on aika yleistä, jos tuut junnuista, oli silloin, jos tulit junnuista uusi pohja, niin oli aika yleistä, että olit ekan kevään MMEs varalla. Ja Taitaa olla edelleenkin ehkä aika yleistä, vaikka niin, et MM ei olekaan. niin, mutta ehkä EMS meidän kannalta Niin. vähän silleen, että harjoitellaan niitä lajin, se ehkä Coed Cheer level 6 taitoja enemmän, ja sitten kun ne rupeaa olemaan hanskassa niin paremmin, niin sitten ehkä saa enemmän roolia. Joo. Ja kisaa ehkä useammin näin. Mutta niin se oli silloin aika motivoivaa seurata vierestä, kun sä oot sillä, että vitsi, mä haluan olla tuolla lavalla. Ihan semmoinen fiilis, että koska se on se mä olin eka kertaa silloin Jenkeissä ja eka kertaa siellä mestoilla ja kattonut aikaisemmin vuosin vaan kisoi tuolta streamin kautta ja sit oot itse siellä paikoilla ja sä oot silleen, että mama I made it tyylimeiningillä. Ja sitten seuraavan vuonna kisasin siellä ja se on kyllä siisteimmät kisat ikinä MM-lavalla cheerissä. Niin törkeä hyvä yleisö ja törkeästi porukkaa ja ihan uskomaton fiilis. Ja eikö se ollut silleen, että ne oli siellä uudella areenalla jo silloin? Joo, ne oli kyllä. Noniin. Ne oli siellä uudella puolella ja se on ihan sikamagea se uusi areena. Joo, meidän ainakin tanssimajut sanoi, että en tiedä sanoiko naisten, mutta ainakin tanssimajut sanoi, että se on semmoinen ihan oma kuplansa tavallaan, kun sä oot siellä kaiken keskellä, niin millaista tuntui kisata siellä? Mulla on tosi usein kisoissa ainoa, mihin mä otan ohjelman keskellä silleen oikeasti kontaktiin on tuomarit, toki yleisöön, mut sä et saa sieltä silleen, se on tosi vaikea mun mielestä poimia tälleen yksilöitä sieltä yleisöstä, niin se on vähän semmoinen, kun sä olisit semmoisessa pienessä limbossa, että sä vaan niinku suoritat ja teet sitä hommaa, ja kun sä oot siinä vetänyt pitkän treenikevään alle, se tulee niin lihasmuistit se kaikki, ja ideaalitilannehan mun mielestä on se, että se ohjelma on siinä tilanteessa, että sä voit vaan mennä matolle suorittaa boom, niin kuin mikä vaan muu kenraali tai esiintymys tai treenikerta. Että kyllä mä sanoin, että MM-järjestelyt on aina ollut niin hyvät, että se on ollut tosi helppo saada semmoinen mukava flow ja kisafiilis ja semmoinen rento tunnelma siellä. Tiedätkö säkin, Janna, tämän uuden hallin, mistä puhutaan? Ja... Joo, tiedän. Se on aika hieno Kävin kyllä. siellä just tossa viime viikolla. Niin, siis mä oon käynyt niin monta kertaa Floridassa. Joo, eiks vaan? No, mutta tää on siis kuulostaa kyllä tosi ihanalta ja näitä MM:itä on kyllä aina tosi ihanaa muistella, mutta meillä onkin nyt täällä, kun Anton on päässyt kokemaan MM:it, niin meillä on täällä myös toinen näkökulma, eli Janna, sä muutit vähän niin kuin cheerin perässä tänne Helsinkiin ja hait sinne sekamaajoukkueeseen ja pääsit, mutta niin kuin kaikki tietääkin, niin tälle kaudelle sitä sekamaajoukkuetta ei sitten tullut kasaan, niin mitä fiiliksiä se tuottaa nyt, kun näkee, että on tämä MM-valmistautumista tässä? No, kyllähän se tietenkin harmittaa, kun ajattelee, että tuolla mä voisin olla nyt niin kuin sinne päin menossa. Mutta kyllä niin kuin on ollut semmoinen fiilis tavallaan helpotus, että pääsee nyt oikeasti keskittyyn siihen niin kuin seurajoukkueeseen ja siihen, että voi kehittää niin kuin itteensä. Et kuitenkin kun on uusi urheilija niin kuin kutostasolla, niin siellä on paljon opittavaa ja on oppinut tosi paljon, niin ehkä silleen jälkeenpäin ajateltuna niin oli ehkä ihan hyvä niin kuin omalla kohdalla, että kuitenkaan ei ollut 2 uutta joukkuetta. Mutta
tietenkin se harmittaa. Vähän semmoinen kateus tulee heti, kun näkee, että okei, nyt on menossa sinne. Niin sit. Mut. Se oli silloin, kun se tuli ilmi, niin se oli tosi kova paikka mulle. Joo, niin, joo. Tosi kova paikka, mutta Joo, tässä nyt on päässyt eteenpäin ja joo. keskittyy sitten niin kuin noita kohti SM ja EM. Miltä se tuntui silloin, kun joukkue oli jo kuitenkin vähän kasassa, tai oli varmaan karsittu, niin miltä se niinku tuntui sit sillä hetkellä, kun tulee tietoa, että ei me päästäkään sitten? No, se oli vähän sellaista arvuuttelua koko ajan. Että niinku, ei niinku oikeastaan pystynyt nauttimaan siitä, että okei, että nyt mä pääsin. Että halus olla silleen, että ihanaa, että tänne asti mä oon päässyt, mutta kuitenkin oli koko ajan vähän sellainen fiilis, että jotain vielä käy. Että kun on niin paljon puhuttu ja just kun on niin paljon kavereita joukkueessa, niin niiden kanssa tietenkin puhuu asioista, niin sitten tavallaan oli koko ajan semmoinen jännitys, että jotain tapahtuu. Joo. Mä voin kuvitella, ja se ei kyllä musta tuntuu, että edelleenkin tälläkin hetkellä on vaikea kuvitella, että kaikki muut maajoukkueet valmistautuu ja meillä sitä sekamaajoukkuetta ei oo. Tai jotenkin ei siihen vieläkään ole tottunut, ja musta tuntuu, että se realisoituu varmaan siinä kohtaa, kun tulee ne kisat ja tulee sekasarjasta. Mä oon siellä, hetkonen, missä on Suomi? Miksi Suomi on täällä? Niinpä. Se on aika jotenkin varmaan vielä ehkä saattaa tuntua. En halua kääntää veistä haivasta, mutta silleen, että uskon, että siitä ei vielä varmaan päästy ehkä ihan loppuun. Toi on itse asiassa aika hurja tilanne, jos miettii. Mä en ole sillä itsekään ehtinyt kelailla hirveästi, mutta kun on tottunut siihen, että siellä on käytännössä siis kaikissa niin kuin pääsarjoissa Niin, siellä on edustaja. 6 Suomen Kyllä. edustajaa. Ja nyt sieltä on yhtäkkiä Sekamaju poissa. Jep. Aika hurja. Mutta ainakin itse, kun siis rakastan seurata MM-kisoja niin kuin kotoa, Joo. kun voi vaan niin kuin nauttia siitä, Joo. niin sinänsä kyllä ootan innolla, että pääsee näkemään kaikki erilaisia ohjelmia ja jännittää sit kotona Joo. ja miettii, että ai, tuolla mä olisin nyt. Joo. Ja ehkä sitten ensi vuonna, koska eiks kuitenkin tällä hetkellä on aika aktiivisestikin töitä tehdään sen eteen, että saataisiin sekamaajoukkuja sitten jo ensi kaudelle kasaan. Ainakin on ymmärtänyt, että liitolla se on ainakin yksi agenda, että tehdään töitä sen eteen. Joo, kyllä se huomaa, että liitto on panostanut tuohon selkeästi nyt. Et mä veikkaan, että tää on tullut sinnekin ehkä vähän yllärinä, niin kuin se kaikille loppujen lopuksi tuli. Niin. Vaikka osattiin odottaa ja spekuloida, niin kuin me cheerpiireissä hyvin osataan. Spekulointi. Niin, spekulointi varmasti. Mutta niin liitolle ehkä tullut semmosena, että okei, nyt on pakko siis tehdä toimenpiteet tuohon eteen. Meillähän oli tuossa Urhealla se Koed-päivä, missä meillä oli, se oli ihan superkivaa. Meillä oli ihan urheilijoita ympäri Suomea siellä. Ja tuli vähän semmoinen maju fiilis jollain tavalla siellä, että pääsi tekemään niin kuin eri joukkueiden urheilijoiden kanssa. Ja Jep. Oli semmoinen yhteisöllisyys. Joo, se oli kyllä hauska. Ja mä olin siellä somettaa. Mäkin pääsin vähän tuntea sitä fiilistä. Just näin. Upeata somea. Joo, kiitos. Mut hei, sekamaajoukkue, se ei nyt sit tullut kasaan ja siinä on varmasti ollut monta syytä taustalla, mutta ainakin se, mitä ollaan niinku eri toimijoiden kanssa käyty keskustelua, niin yksi haaste siinä taustalla on ollut se taloudellinen puoli, eli se, että sen sopimuksen kanssa on ollut erimielisyyksiä just, että kuinka paljon niin kuin, maksaa lähteä sinne, niin miten sä niin kuin Janna koet, että kun sä oot kuitenkin asunut siellä Rovaniemellä ja siellä on ollut ehkä vähän niin kuin edullisempaa harrastaa, niin silleen, että oliko se niin kuin sullekin yksi semmoinen asia, mikä ehkä piti vähän irvistellä ne summat, mitä siitä pitää maksaa siitä cheeristä? Piti, ja se oli yksi kynnys, että jos niin kun hakee, niin on tosi monta eri maksua, mitä pitää alkaa maksaa. Lisäksi myös, kun muutti tänne, niin vuokrahan siis on tosi paljon kalliimpi, ja siihen myös niin kuin seurajoukkue, niin mä maksoin siis Rovaniemellä vuodessa, kausi maksui 360. Mitä? Syksy ja kevät. Yhteensä kevät ja syksy. Siis oliko tuossa kisatkin? Siihen junaliput ja joku ilmoittautuminen sieltä. Mitä? Jonkun verran vähän lisää. Niin. Mut sit nyt, no meillähän on paljon enemmän kulut, tietenkin kun kisataan niin kuin SM:issä ja EM:issä ja kausi on pidempi. Plus Gymin tilavuokra. Niin. Tai niin kuin ylipäätänsä Helsingin seudulla. Jep. Vuokrat. Hinnat on kaikkialla kalliimpaa. On. Niin sit kyllä se niin kuin maajoukkueen hinta-arviotkin kyllä oli tuolla takaraivossa, että mitähän siitä sitten tulee, että mihin sitä ajaa itsensä. Joo. Et
kyllä sitä käytiin paljon keskustelua niin kuin läheisten kanssa, että onko se niin kuin tavallaan oikeasti sen arvosta niin kuin heti tänä vuonna. Ja myös valmentajien kanssa puhuin, että kun on kuitenkin vielä aikaa hakea, Niin. mutta mä oon sellainen ihminen, että jos jotain on tavallaan saatavilla ja johonkin niin kuin koen, että pystyn, niin sit mun on pakko mennä sitä kohti. Ja kuitenkin niin kuin, kyllä sieltä niin kuin, helpompi sit niin kuin lähteä pois tilanteista kuin kotuun jälkeenpäin. No joo. Et ajattelin ehkä silleen. Joo. Miten sitten, kun nyt sekamaajoukkueella, siis kaikilla maajoukkueillahan on ne sopparit liiton kanssa, sehän niin on liiton organisoima homma, niin totta kai siinä sit tulee erilaisia kustannuksia. Muistaako Anton yhtään, että kun lähti seurajoukkueen kanssa, että mitä se erosi? Meillä ei muistaakseni ollut mitään suoranaista urheilija-sopparia silloin Gorillojen kanssa, mutta silloin kun oli siinä liittojohtoisen majun alkuvaiheessa, niin oli jonkunnäköistä urheilijasopparia. Joo. Ja siinä oli ihan törkeästi säätöä sen kanssa, muistan. Sitten on jotenkin vähän hämärtynyt muistot, en ole ihan tarkka siitä, mutta kyllä se luontaisesti, kun sä oot liiton alla suoraan, niin se on ihan loogistakin, että siinä tulee enemmän niin kuin kirjallisia asioita, mitä pitää sopia tarkemmin, mutta kyllä siellä niin kuin oli, totta kai Gorillojenkin kanssa oltiin niin kuin luontaisesti kaikki päihteettömyydet sun muut tämmöiset niin osana, mutta liitolla varmasti sit enemmän pykäliä niin sanotusti. Ja eikö se ole silleen, että tietenkin liitto järjestää ne matkat, niin silloin on ne yhteiset matkat, mutta eikö se, kun lähtee seurajoukkueen kanssa, on mahdollisuus säästää siinä, että ei ole välttämättä yhteisiä lentoja? Joo, siis kyllä mä sanon sen, että no esimerkiksi Gorillojen kanssa me lennetään nyt myös EM-meihin omissa porukoissa, ja lennettiin myös niin kuin pienemmissä porukoissa aina MM-meihin, mikä tarkoitti sitä, että luontaisesti niissä matkakuluissa yleensä säästää aika paljon. Voi vähän pallotella, että jos haluat säästää, niin yleensä saat muutaman välilaskulla vähän niin kuin halvempaa lentoa, ja mahdollisesti myös jopa voi muutamalla päivällä on pystynyt heitellä sitä. Ja sitten jos on esimerkiksi jäänyt kisojen jälkeen Floridaan lomaileen, niin saattanut sitäkin kautta saada halvemman paluulennon, joka ehkä sitten laskenut niitä matkakuluja. Mä muistan kyllä, kun olen seurannut täältä koti-Suomesta kisoja ja varsinkin myös näitä kisareissuja, niin mä oon kanssa aina kyllä kattonut, mä oon ollut silleen, ei vitsi, toi olisi niin siistiä jäädä sitten vielä hetkeksi lomailemaan sinne MM-kisojen jälkeen. Mutta siihen tuli ihan nyt sitten 2018-2019 eikö tullut joku tämmöinen, että sitten myös kaikkien tavallaan liittojen oli tämmöis pakko palata Suomeen heti kisojen jälkeen tyyliin. 19 vuonna, eli vikat MMit ennen koronamyllerrystä paikan päällä, niin me oltiin vielä lomalla. Niin just. Et mä en tiedä, onko se sitten sen jälkeen. Mun mielestä sen jälkeen ei ole. Niin, ja ettekö te olitte silloin vielä Gorillojen kanssa? Niin, et ei ollut vielä kyllä liittojohtoinen. Ehdottomasti niin, että silloin sai kyllä jäädä. Joo. Mutta kyllä se kaiken kaikkiaan näkyy just siinä, että totta kai kun niin kun yksi toimija järjestää monelle joukkueelle lennot, niin se on kallista, kalliimpaa versus siinä, että jos järjestää joukkueelle tai pienille porukoille lentoja, niin siinä pystyy kikkailla enemmän niiden kustannusten kanssa. Ja sen takia en tietenkään nyt, kun vielä on, kaikki elinkustannukset on noussut, kaikki hinnat on noussut. Ja sitten vielä se, että kun yksi toimija, eli liitto, järjestää kaikille liittojohtoisille maajoukkueille lennot, niin ymmärrän, että se on varmaan vähän kallista. Ja se on ehkä se yksi asia, mitä siellä ollaan puitu, että miten saataisiin niitä kustannuksia alas, kun vielä kukaan tästä laista ei saa rahaa, ei saa palkkaa, ei mitään. Varmasti sitten niin se on liitolle tavallaan sellainen takuu siitä, että kaikki pääsee sinne Orlandoon. Niin, että sitten ei ole silleen, että että meillä on 10 urheilijaa, ketkä ei saanut hommattua lippuja, tai että ne on jumittaa jossain niin kuin ympäri maailmaa. Lontoossa välilaskulla. Niin. Jep. Mutta se on, Sehän jäi johonkin matkalle. Ajatuksen tasolle vain. Niin, ja sitten nimenomaan ehkä tästä tulee myös tämä, että sekapiiri pieni pyörii, että sitten kun samat ihmiset pyörii siellä, no on pitkään pyörinyt ja hyvä, että on pyörinyt, koska sillä meidän sekaskene on edelleen niin kuin pystyssä, mutta niin sitten kun just on niitä pitkän linjan tekijöitä, joilla on kokemusta siitä, kun ollaan oltu seuraamaajoukkueen kanssa ja tavallaan sitten varmasti siinä on niin kuin noussut sitä vastakkainasettelua, että kun ollaan koettu, että asiat on toiminut tälleen hyvin, ja että niin kuin me ollaan ennenkin tehty näin, niin miksei me voitaisiin edelleen tehdä näin, niin varmasti. Jep. Ja sitten just kans se, että no,
mitä puhuttiin viime jaksossakin Kaaponkaan, kun meillä on paljon vähemmän tekijöitä sekapuolella, niin sitten tavallaan se saattaa olla jo sit muutamasta urheilijasta kiinni. Että jos muutama on silleen, että hei, nyt ei enää pystytä taloudellista taakkaa, niin se saattaa kaatua jo siihen muutamaan urheilijaan. Niin, se on hyvin todellista. Niin näinhän se on esimerkiksi, jos miettii niin kuin sitä massaa sekaurheilijoita versus AG-urheilijoita, niin siinä on ihan äärettömän iso ero, jolloin periaatteessa mä ymmärrän sen halun liitolta kohdella molempia maajoukkueita samalla tavalla. Ja se on totta kai tulevaisuudessa mun mielestä semmoinen asia, mihin on pakko pyrkiä, jotta me saadaan vietyttää meidän lajia eteenpäin. Mutta tässä vaiheessa, kun Seka-sarjassa, onko meitä 3 joukkuetta? Meitä on 3 nyt. Kolme niin level 6 Seka-joukkue. Niin se kertoo musta aika paljon siitä, että on 3 level 6 Seka-joukkuetta ja sitten siihen päälle muutama level 5 joukkue, jossa on ihan yksittäisiä, vaikka miespohjia, mitä halutaan esimerkiksi maajoukkueeseen. Niin pitäisikö tuossa vaiheessa liiton vielä vähän ehkä himmata niiden tavoitteiden kanssa, jotta me saadaan edes saadaan edes se maajoukkue kasaan taas. Niin. Just näin. Että on noin vaikeita kysymyksiä ja tsemppii vaan liitolle niille, ketkä tekee päätöksiä siellä, että ei varmasti ollut helppoa. Ja tosi vaikea saada sellaista ratkaisua, mikä miellyttää kaikkia. Niin. On kuitenkin, niin kun valtaosa on just niitä, ketkä on ollut monta vuotta. Ne tietää, miten ne haluaa, että homma toimii. Mutta sitten on myös niitä uusia, ketkä on silleen, että niille riittäisi tavallaan. Haluaisin vaan päästä edustaa sinne. Niin siinä on tosi vaikea alkaa niin kun tekemään ratkaisuja, jotka käy kaikille. Siis toi on kyllähän crazy oikeasti, että mä yritin etsiä jostain tiedostoistakin, että milloin on viimeksi ollut aikuisten level 6 sekasarjassa niin kuin alle 4 joukkuetta. Ja muistaakseni mä en nyt sit äkkiseltään löytänyt, niin kuin mä löysin 10 vuoden takaa, siellä oli kaikissa 4, 5, 6 jopa. Mutta ei ole kyllä ollut pitkään aikaa. Se on vähän ehkä jopa huolestuttavaa jollain tavalla. On. Ja sitten se näkyy siellä maajoukkueessa. Kaikki näkyy siellä huipulla sitten. Että sitten kun ei ole, niin sitten just käy myös herkemmin niin, että sitten ei myöskään ole kaikkea sellaisia urheilijoita, jotka pystyy siis taloudellisesti kannattelemaan sitä taakkaa, mikä tulee sieltä MM-kisoista. Ja sitten vielä, kun moni miltei, no en tiedä maajoukkueesta kisaako kaikki, mutta siis moni kisaa myös siellä EM:issä, joka on myös semmoinen plus tonnin kustannus siihen päälle, niin sitten, että sulla on ne MM-laskut ja EM-laskut ja ehkä jopa SM-laskuja tai muita tämmöisiä kallisvuokra, ruokaa on kallista, niin se on hyvin, hyvin iso taakka, mikä pitää sitten kannatella siinä kohtaa. Ja sitten tässä nähdään se, mitä itse asiassa naisten maajoukkueen kanssa keskusteltiin, niin just ongelma on se, että kun sitä näkyvyyttä ei ole, niin ei saada sponsseja niin paljon, joka keventäisi oikeasti konkreettisesti niitä urheilijoiden laskuja, niin se on yksi ongelma, ja siitä haluaisin keskustella nytten, eli meidän lajin sponsorointi, se on vielä aika minimaalista, niin mitä kokemuksia teillä on niin kuin sponsoroinnin saralta, että onko ollut mahdollista saada sponsseja, jotka olisi oikeasti keventänyt, ja onko se ollut, niin kuin, että tiedättekö yhtään, että onko tämä jo toimintaa voinut saada sponsseilla niin kuin tuettua? Mitä kokemuksia, muistoja Gorilloilta tai sekä maajoukkueelta hetken ajalta? Joo, no just tuossa kun juteltiin vähän ennen kuin nauhoitus lähti käyntiin, niin luontaisesti cheerissä on ehkä se haaste, että yrityksethän haluaa vastinetta sille rahalle, mitä ne laittaa. Se on niin kuin, jos yrityksen lopullinen tavoite on tehdä voittoa, niin se, että sitä näkyvyyttä on aika vaikea laittaa meidän kisapukuihin, kun sinne ei voi laittaa K-raudan tekstiä niin kuin selkään. Ei voi laittaa. Olisi kyllä upea. Suomi. K-rauda. Vaikka toki sehän niin kuin, toihan olisi niin kuin tosi helppo, että toki nyt sitten treenivarusteissa voi olla kaikkea, mutta mut lähtökohtaisesti se, että mä koen, että meidän lajissa, kun on esiintymislaji, niin on ehkä vähän vähemmän mahdollisuuksia esimerkiksi sille konkreettiselle niin kuin tuote- tai brändi-esittelylle esimerkiksi just kisavaatteissa. Niin, miettii vaikka jotain lätkäpukuja. Niin, just näin, siellä on ihan täkätty tossa on kypäräs. Just näin, Nikein logo. Just näin, ehdottomasti. Toki sitten niin kuin, no Janna osaa kertoa tuosta Gorillojen somesta vähän lisää, että se on kyllä semmoinen, mihin me ollaan seurajoukkuetta, on ruvettu panostamaan nyt selkeästi paljon enemmän, että siinä on niin kuin ihan toinen ulottuvuus sit niin kuin markkinoinnin kannalta. Joo. Se on äärimmäisen siistiä. Mä koen, että siinä on tosi paljon potentiaalia, että respektit meidän sometiimille. Joo, meillä on ollut palvereita ja puhuttu tosi paljon siitä, että
miten me saadaan meidän somesta semmoinen houkutteleva, Joo. että niin kuin yritykset ottaisi myös yhteyttä meihin Joo. ja kasvatettaisiin sitä niin kuin näkyvyyttä myös silleen lajin osalta, että halutaan näyttää, että mitä tämä oikeasti on. Mutta totta kai niin kun, mitä nyt itsekin on yrittänyt hommata niin kun sponsoreita meidän joukkueelle, on siis tosi vaikeeta. Joo. Ihan älyttömän vaikeeta. Mä en niinku, kun on niin vaikea löytää sellaista tapaa, miten myös ne yritykset hyötyis, kun se, että meillä on yhdessä treenipaidassa on logo. Se ei vie Just hirveän näin. pitkälle, koska sitä paitaa käytetään kerran viikossa, 2 viikossa. Niin. Ja sä käytät sitä siellä treenihallilla. Just Niinpä. Siellä ei hirveän moni tuu kysyyn, että hei, mikäs tää on? Näinhän se on. Ei niin. Ja mä ainakin koen, että nyt kun on itse tehnyt samaa siis BBlle, että joo, somea pyöritetään ja sitten yrittää löytää niitä, niin ainakin mun mielestä siis tänä vuonna on vielä vaikeampi löytää. Nyt huomaa sen, että just kaikilla on varmaan kiristynyt vähän taloudellinen tilanne, että hinnat on noussut ja kaikkea muuta. Että viime vuonna oli vielä vähän ehkä helpompi, mutta nyt on niinku... Ja sitten toinen niissä sponsseissa se haastava juttu on ne, että sitten ne, jotka pystyis jopa sitä oikeasta rahallista tukea antamaan, ne isot firmat, niin myöskin on aika niin kuin tarkat kriteerit, että Just millaiset firmat saa olla sponssina ja saa sitä näkyvyyttä ihan seuratasolla ja liittotasolla. Esimerkiksi mun mielestä Red Bull-asia on kiistelty monta vuotta, että kun Red Bullhan on urheiluskenessä tosi iso niin kuin sponssitoimija, että varsinkin niin kuin just musta tuntuu, että ainakin lumilautailijoilla on paljon Red Bullin sponsseja, kaikki niin kuin tämmöisillä, että siis Red Bullhan on tunnettu sponssi, mutta tänne cheer-piireistä ei ole vielä jalostettu, koska siitä on se ollut aika kiistelty aihe, että voidaanko ottaa Red Bullia sponssiksi. Mä niin kuin näen mielessäni jo tällaisen jonkun promovideon tai jonkun, että Red Bull antaa siivet. Jep, just Heitä näin. siihen Se olisi basketti. upea. Niin. Vitsi, se olisi Se olisi kyllä makea. Mutta toi on itse asiassa, no ensinnäkin mä haluan nyt sanoa suoraan, että Funky Team tai Liitto tai Gorillassa ei ole millään tavalla vastaa mun mielipiteet tai en edusta heitä tässä, vaan edustan suoraan itseäni. Anton edustaa Antoni. Mulle voi laittaa IGDM mahdolliset vastaväitteet, jos halutaan sähköpostilla. Myöskään Hit Podcast ei vastaa nyt näistä näkemyksistä. Just näin. Ei, mutta ihan torissaan kyllä. Mä näen sen itse silleen, että on hyvä, että meillä on jonkunnäköiset raamit sille yrityksille, miltä me odotetaan sponsoroita vastaan, että siinä pitää olla jonkunnäköinen eettinen homma taustalla. Mutta sitten kun mennään etiikkaan, niin toihan on haaste tuossa, että se on tosi yksilöllistä, miten sä näet asiat. Varsinkin kun puhutaan jostain energiajuomafirmoista tai esimerkiksi uhkapelaamisesta, veikkauksesta, veikkauskäytännössä, joka suomalaiselle urheilulle rahaa ihan avokäsin, mikä on pääosin verotuloja. Suomessa se on valtion lafka pitkälti. Kyllä. Mä ehkä itse näen sen silleen, että mun henkilökohtainen mielipide on, että liitto voisi vähän höllentää noita asioita, koska esimerkiksi mä kuulen sen tarpeen, että halutaan olla niin kuin vähän, että aloitetaan, me ollaan tosi tuore laji Suomessa, meillä on hyvä sauma tehdä semmoinen niin kuin puhdasta urheilua ilman tämmöistä niin kuin esimerkiksi alkoholisponsorointia, minkä niin kuin mä näen, mutta sitten esimerkiksi Veikkaus, mikä on lähtökohtaisesti Suomen valtion pulju, mistä jaetaan avokätisesti urheilulle rahaa, niin mä näen, että siinä voisi... Eikö Veikkauksella ole? Mä oon nähnyt kans sitä, tulee nyt heti mieleen jotain, että niin kuin lasten ja nuortenkin urheilu siis tuetaan paljon. Ne tukee siis, no toki isoimmat lajit, lätkä, fudis, koris sun muut, mutta myös monissa muissa lajeissa. Ja sitten on Red Bull-asia ehkä myös, että kofeiinilla on suorituskyvyn todettu nostattava ja kehittävä vaikutus lisäravinteena. Et mä en ehkä myöskään näe sitä silleen, että energiajuomia tai kofeiinivalmisteita demonisoidaan, että siinä samassa mun mielestä Red Bull on kuin kahvi, että mitäs sitten joku juhlamokan sponssi. Tietty sitten iästä riippuen, meidän laji on tosi siellä, tosi nuoriin painottuu se meidän suurimmat harrastajamassat siellä mineissä, jyytissä, niin se on varmaan ehkä yksi, mikä on puhututtanut. Niin, ja myös se, että sit ei haluta myöskään, niinku, että esim. Vaikka niitä energiajuomatölkkejä nyt lojuu ympäri sit niinku treenitiloja, mutta siinä on puhuttiin myös siitä, että kuinka moni tulee aamutreeneihin ilman sitä kofeiinia. Ei, mä en siis tiedä melkein yhtään urheilua. Not me. Jep. Mutta sitten ehkä tuohon vielä lisänä, että sitten niin tuossa on selkeästi myös esimerkiksi niin kun muut ehkä enemmän
terveellisesti profiloituvat kofeiinipitoiset juomat, on sitten niinku kyse jostain Celsiuksesta tai Nokolla. Meillä on Gorillaankin ollut Nokon kanssa pientä yhteistyöhommaa, just niinku tuotteet niitä ja tommoista, niin se on ok, mutta sitten tommonen toinen eräjuoma-brändi, milloin sitten taas niinku kytköksiin nimenomaan extreme-urheiluun ja äärimmäisen seuratut somekanavat, ja siis niinku globaalisti tosi tunnettu brändi, Niin, mä näen, että tässä niinku just se, että mä ymmärrän, että tämä on tosi vaikea aihe ja en haluaisi olla päättämässä näistä asioista tosi vaikea, mutta mä kans näen sen silleen, että toisaalta kun niitä sponsseja muutenkaan ei ole, niin onko meillä varaa käännyttää isoja sponsseja sitten pois, että sit jos me ollaan 5 vuoden päässä siinä tilanteessa, että on ihan hurjasti näkyvyyttä ja hurjasti varaa valikoida, niin totta kai siinä kohtaa sit voidaan niinku kans päättää ja tehdä semmosia tiukempia linjauksia, mutta tällä hetkellä, kun mitä on puhuttu, ei ole sponsseja ja se ei näy siellä huippu-urheilijan laskuissa, niin jos saa jonkun ison sponssin, niin kyllä siinä kohtaa mun mielestä olisi ihan asianmukaista miettiä, että no hei, että voidaanko, että mikä se hyöty on, mitä saadaan sponssista, ja niinku, että voidaanko tästä asiasta neuvotella, että se on ehkä tällä hetkellä se ongelma. Niin, eikä sen tarvi olla sellaista, että niin kun, nyt kun nämä sponssaa meitä, niin tämä koko tavallaan meidän niin kun ulkokuori on tätä. Niin, koko lajiyhteisö on nyt brändää itsensä Red Bullin taakse. Niin. Ja myös se, että näissä sponsoriasioissa, mitä puhuttiin niin kun, silloin, kun meillä oli se maajoukkuekarsinta viikonloppu, niin puhuttiin näistä sponsoriasioista myös, niin sulla on tosi hankala hakea edustusurheilijana yksin sponsoreita versus sit, että koko joukkue hakee tai koko liitto hakee joukkueelle, joka edustaa Suomea, niin on hankalaa. On hankalaa. Tosi hankalaa. Jep. Se vaatii käytännössä semmoisen oman henkilöbrändin kokonaan. Niin. Kyllä. Yksilönä hakee, kun taas jos palataan siihen, että miksi firmat sponssaa, niin erittäin harva väittää sen, että on siinä, että halutaan aidosti pelkästään tukea sitä urheilua tai urheilijaa, vaan siinä on aina se yrityksen kumminkin oma osa taustalla, että haluaa tehdä voittoa, haluaa panostaa markkinointiin, haluaa kohdentaa markkinointiin tiettyyn kohderyhmään, mitä edustaa tämä. Ja sitten kun cheerleading on vielä niin silleen, ei niin tiedetty laji, niin sit kun sieltä yksi urheilija menee ottaan yhteyttä, että hei, on tämmönen urheilija, haluaisitko lähteä sponsoroimaan, niin sieltä tulee, ai siis mikä laji? Mitä te teette? Mistäkin Kuka sä oot? Ai teillä on tällaista? Okei. Kyllä. Niin se on. Ja tässä ehkä haluan myös vähän palata siihen, kun just tämä sponsorointi on se yksi asia, ja halutaan puhua tästä niinku taloudellisesta taakasta, niin edelleen, mitä ollaan puhuttu melkein kaikkien MM-edustajien kanssa, niin se on ihan todella absurdia, että kuinka paljon tähän pitää panostaa taloudellisesti, kuinka oikeasti käytännössä ammattiurheilijan tasolla me tehdään tätä hommaa, ja kuinka vähän saa oikeasti taloudellista hyötyä sitä. Ei saa, eihän siitä saa mitään taloudellista hyötyä, sehän on vaan laskua laskun perään, ja se on äärimmäisen kuormittavaa, ja pitää tehdä kaikkia pienkeräyksiä, ja ihan jokaisella tavalla nyhtää sitä rahaa, mistä sen saa. Niinpä. Ja se on jotenkin tosi outoa, tai siis silleen, että tähän tuntuu ihan dystoppiselta, että miten me voidaan olla vielä nykypäivässä tämmöisessä tilanteessa, että huippu-urheilijat maksaa näin paljon itse. Ja myös palatakseni siihen, kun puhuttiin jonkun verran siitä sopimusasiasta, että siellä on kaiken näköistä, niin myös se, että kun urheilijoille ei makseta mitään tästä, että lähdetään edustamaan Suomea ja liittoa, niin siellä on tosi tarkat kriteerit, mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä, mitä, millainen tavallaan edustaja sun pitää olla. Mutta sulle ei makseta siitä, että sä noudatat niitä. Niin sit se on silleen brutaalia, että sun pitää oikeasti maksaa siitä, että sä teet sen. Just näin. Jep, siis toi on vähän siis toi kuulostaa jotain, että sä ostat jonkun imagon. Toi on jotenkin niin nurinkurista, että kyllä mä ymmärrän noi huippu-urheilijan sopimukset ja että se pitää käyttäytyä tietyllä tavalla, mutta tähän yhtälöön luontevasti kuuluisi se, että sitten urheilija saa siitä rahaa, tai edes saa urheilla tuolla tasolla ilman niitä kuluja. Kyllä. Niinpä. Tai voisi kuvitella. Toihan on toki myös yleisesti Suomen muissakin lajeissa semmoinen, että meillähän on tosi pieni prosentti harrastajista, ketkä oikeasti tienaa ja elättää sillä. Et toki siinä on sekin dilemma, mutta lähtökohtaisesti myös mä näen sen ehkä just tolleen samalla tavalla, mitä tässä on pyöriteltykin, että minkä verran me voidaan vaatia urheilijalta, jos se sijoittaa aikansa ja rahansa ja myy sielunsa hommaan,
Et siinä on ehkä semmoinen balanssi, mikä tarttisi vähän etsiskelyä. Kyllä. Aikoin, koska esimerkiksi silloin, kun mä olin liittojohtoisessa maajoukkueessa, niin mulla saattoi hyvin viikkotreenitunnit olla siis gorillojen ja maju yhdistettynä, ei leiriviikkona tai leiriviikkona nyt sitten todellakin vielä enemmän, mutta se oli semmoista niinku, helposti saattaa tulla treeniin joku 15 tuntia viikkoa tai 14 tuntia viikkoa, mikä on ihan super paljon. Se on todella paljon. Jos miettii, että meillä on yhteiskunta-aikattanut 37,5 tuntia viikkoa duunin tekemiseen. No silloin mä olin urheilulukiossa itse, että se oli mulle todella niin kuin, itse ei silloin mä opiskelin hieroajaksi, sori mä valehtelin, mutta silloin kumminkin olin semmoisessa tilanteessa, että mä opiskelin ja mulla ei ollut muuta. Nyt mulla on itsellä just koulu, sitten on toi oma duuni, yrittäminen ja sitten gorillaurheilu päälle, niin en mä voisi tähän soppaan ottaa niin kuin maju esimerkiksi. Ei. Ja miettii, että se fyysinen rasitus, se on siis tosi rankkaa. Niin. Kuinka paljon sä treenaat niin kun, myös siellä niin kun joukkuetreenien ulkopuolella, niin siihen myös se taloudellinen stressi, sun oma elämä, mitä sul siihen kuuluu, koulutyöt, arki, perhe, ystävät, niin siinä on kyllä aika vähän aikaa niin kuin alkaa nauttia sit. Näin se on. On. Ja sitten just silleen, että jos tätä jaksoa vaikka kuuntelee nyt tosi nuoria kuuntelijoita tai ei niin kuin, vaikka itse maksasit harrastamisesta mitään, niin just ehkä halutaan niin kuin just sitä nostaa esille, että mitä esimerkiksi Emmi sanoi siinä naisten maajoukkojen jaksossa, että käytännössä ainoa tapa saada toimimaan tämä yhdistelmä on melkein, että opiskelee ja urheilee. Että se on ehkä se ainoa, koska kyllä. Sitten jos sulla on täyspäiväinen työ ja sä urheilet, niin se on sä oot tosi siinä rajalla, että kuormittuuko liikaa. Niinpä. Just se, että sit jos miettii, että eihän sä myöskään opiskelusta saa mitään rahaa, että sähän käytännössä saat tukia tai nostat opintolainaa. Tuuvehan sanoi, että sen tulevaisuuden minä sponssaa sitä tämän hetkistä majuurheilua. Niin, kyllä. Kelatkaa kuinka brutaalia. Niin, just tätä mä niinku ajankin tästä takaa, että silleen, että se niinku stressi, paitsi että sä oot fyysisesti tosi kuormittunut tai sä käyt tosi kovilla, niin se, että sun pitää joka päivä, no ei välttämättä joka päivä, mutta sun pitää joka kausi miettiä, että miten ihmeessä mä rahoitan tämän urheilun. Mä haluan urheilla, mä haluan, että Suomi menestyy ja haluan kasvaa urheilijana, mutta millä maksan tämän? Niin kuin, että millä, ja sit just kun vuokrat on täällä varsinkin PK-seudulla todella kovat vuokrat on, kaikki kustannukset on kalliimpia, niin kun eläminen maksaa todella paljon nykyään, niin sitten siihen vielä tämmönen kiva 2 tonnin taakka per kausi. Niinpä. Ja sitten vielä kun melkein oikeasti vaatii sen, että asut täällä päin, niin kuin etelässä. Että itsekin nyt viime vuonna, tai niin kuin toissa vuonna edellisellä kaudella, kun mulla oli vikakausi, kun mä olisin voinut olla junnumajussa, hain sinne, mutta 2 junnuprojektiin en päässyt. Ja siellä tuli siis ihan perusteluit, että mitä multa olisi kaivattu, mutta mä tiedän sen, että isoin syy oli se, että mä oon Rovaniemeltä. Se oli se, mikä sit pisti sen. Ja mitä mä oon nyt puhunutkin niin kun yhden junnuprojektivalmentajan kanssa, niin sanoin siis ihan suoraan, että kun ei tunne mua, ja mä oon kaukaa, ja mä oon nuori, niin sit se on tosi vaikea lähteä luottamaan siihen. Niin, ja plus, koska siellä ne seurajoukkueet on niinku eri tasolla, niin tavallaan sulle ei tule seurajoukkueessa sen tason taitojen treeniä, mitä ehkä mitä täällä PK-seudulla. Ja sit just itsekin, kun tällä hetkellä opiskelen, käyn töissä ja urheilen. Niin, ihana kombo. Joo, että mulla on tässä nyt, onneksi mulla on nyt vikaharkka menossa, toivottavasti, että nyt keväällä pitäisi valmistua. Joo. Niin kyllä tässä niinku välillä tuntuu, että aika loppuu kesken. Kun tekee kuitenkin pitkiä päiviä töissä silloin, kun on. Nyt mulla kuitenkin on vähentänyt noita työtunteja, niin jaksaa sit. Jaksaa sitten ja kuitenkin vertaa siihen, että edellisillä kausilla en mä ole treenannut niin paljon, mitä mä treenaan nyt. Ja kesällä mä mietin tosi paljon sitä, kun puhuin just niin kuin valmentajien kanssa, että kun se treenimäärä on niin paljon isompi ja tosi paljon kovempi, niin miten mun kroppa kestää sen niin kuin täys 180 ja suoraan päin seinään. Oikeesti. Kirjaimellisesti. Mutta kyllä se syksy varsinkin, kun oli vähän kevyempi, niin kyllä se niin kuin kroppa tottuu ja nyt silleen tietää, että pystyy treenaamaan enemmän ja kovempaa ja haluaa treenaakin enemmän ja kovempaa. Mutta ehkä tämmönen niinku, tai tässä kohtaa just tämmönen niinku pieni yhteenveto tästä kaikesta on just se, että näistä asioista pitää puhua selkeästi paljon enemmän, pitää käydä niitä keskusteluja, pitää tuoda ihmisten tietoisuuteen. Musta tuntuu, että tähän on havahduttu vasta ihan niinku vuoden parin sisällä, että tästä on alettu vasta puhumaan, ja niinku silloin kun tuli pienkeräyksiin, tuli se joku lakimuutos tai joku muutos, että niitä saa alkaa tehdä, niin sit se auttoi jo vähän ja tuotiin niitä keskusteluja
enemmän sinne someen, mutta vielä on tilaa suuremmille keskusteluille, ja tässä kohtaa niin kuin haluan itse ja podin puolesta myös peräänkuuluttaa seuroille ja liitolle myös sitä, niin kuin, että jos pystyy yhtään enempää tekemään töitä niin kuin urheilijoiden eteen, niin oikeasti tehkää enemmän, jos pystyt, tai yrittäkää mahdollistaa, ja silleen, että selkeästi on aikaa vielä käydä niitä keskusteluja, että mistä asioista voidaan leikata, ja silleen, niin kuin, että varsinkin sponsorien suhteen, että mihin astetaan rajat, ja sitten just, että missä se hyöty menee, että jos voidaan saada hyvä sponssi, joka oikeasti auttaa urheilijoita, niin se palvelee meitä kaikkia, että meidän urheilijat ei pala loppuun, ei joudu semmoiseen hirveäseen taloudelliseen ahdinkoon, ja voidaan taata myös tulevaisuudessa menestyvä kilpaurheilu Suomessa cheerin osalta, koska sekään ei ole itsestäänselvyys. Kohta loppuu tekijät kesken. Niin, ja myös se, että kun puhutaan näistä raha-asioista ja sponsoriasioista, niin myös se, että kommunikoi niille urheilijoille, että hei, että tarjottiin tällaista, mutta meidän kanta on tämä, me ei pystytä siihen. Joo. Niin se on myös tärkeää, koska on ollut tosi paljon spekulaatiota siitä Red Bull-hommastakin, ja sekin oli niin kuin tosi pitkään siitä, niin kuin puhuttiin semmoisissa pienissä porukoissa, ja oltiin, että mikä hommataan, että miksi ei. Niin. Eikä se ole niin kuin sinänsä vieläkään, musta tuntuu, että oikein kellekään selvää, että minkä takia sitä on. Niin. Mä en edes uskalla puhua aiheesta enempää, koska mä en pysty silleen, en ole istunut niissä palavereissa, niin mä en myöskään uskalla silleen kommentoida. Niin. Toisaalta onneksi tässä on ainakin itse, kun on mun joukkueelle kerännyt sponsseja vaikka tällä kaudelle, niin kyllä sen huomaa kyllä niin kuin perheissä, että onneksi jos on jo vanhemmat jossain isossa firmassa töissä, niin onneksi sieltä suunnalta nykyään tulee enemmän sponsseja. Huomaa, että sponsorointi on kuitenkin kasvanut, vaikka se ei vielä ole siinä määrässä, mikä pitäisi olla. Että kyllä se niinku huomaa, että se alkaa olla jo suurempaa. Pikkuhiljaa. Nyt on yleistynyt esimerkiksi nämä niinku sponssipaidat monilla joukkueilla. Ja se on varmasti semmoinen ensimmäinen steppi. Ja sitten just myös niinku noille nuoremmille niinku lapsille ja junnuille, niin on niitä kaikkia apurahoja, mitä voi hakea, ja myös aikuisillekin on jonkun verran, tosi vähän, ja niitä on tosi vaikeakin kyllä saada. Mutta että on kuitenkin silleen tapoja löytää, ja just mitä itsekin valmensin silloin, niin kyllähän siellä on niitä lapsia, kellä niinku sisarukset harrastaa myös, ja vanhemmat niinku käy töissä sen takia, että ne voi harrastaa, kun eihän se nyt ilmasta ole, vaikka Rovaniemellä se on halvempaa. Mutta se just, että ehkä kilpailumatkat on se kallein Rovaniemeltä käsin, niin siellä on tullut tilanteet vastaan, kun on yksinkertaisesti vanhemmat joutunut siis lopettamaan sen lapsen urheilun, niin tavallaan toivoo myös sitä, että sieltä niin kuin valmentajien puolesta, että sieltä kodista oltaisiin myös yhteydessä, koska aina löytyy joku ratkaisu. Kyllä. Ja puhuttiin myös tosi paljon siitä niin kuin silloin valmennusporukalla ja niin kuin urheilijoiden vanhempien kanssa, että jos tulee tilanne, niin älkää niin kuin olko hiljaa asiasta, vaan yritetään niin kuin yhdessä löytää ratkaisu. Niinpä. Muutenkin nuo raha-asiat on ehkä suomalaiskulttuurissa vähän semmoinen tabu edelleen, että se on niin kuin vaikea asia keskustella ja tuoda esiin, jos on vaikka talouden kanssa haasteita. Että sekin on hyvä, että tuossa tapahtuu muutosta. Mä haluaisin vielä nostaa semmoisen asian eteen, kun just Emmi oli sanonut siinä Naistenmaan jaksossa, että siis opiskelu- ja urheilukombo on semmoinen ehkä todennäköisen, miten sä oot toimia. Niin se on ehdottomasti siis helpottaa paljon, että meillähän on niinku semmoinen kumminkin onni, että meillä on esimerkiksi semmoinen järjestö kuin Urhea täällä PK-seudulla, mikä niinku tukee pienillä, mutta oikeasti aika merkityksellisillä tavoilla urheilua. Että esimerkiksi jos saat yli SM-tason urheilija ja opiskelet toisella asteella tai korkeakoulussa, niin saat esimerkiksi ilmaisen salikortin. Niin kuin Unisportin salelle. Niinpä. Mäkin joskus muistan joltain joukkuekaudelta, mä kuulin tämän, kun mä olin VFissä. Ja sitten mä olin kanssa silleen, että no niin tosi hyvä tietää. Ja sitten mä kanssa just sain salikortin sitä kautta ilmaiseksi. Mutta tämähän niinku mahdollistaa sitten esimerkiksi niinku oheisharjoittelu, mikä nyt on luontaisesti lähellä mun sydäntä aika paljon, mutta niinku paremmin, jolloin sitten ehkä me saadaan vietyä urheilijoiden suorituskykyä vähän paremmin eteenpäin. Kyllä. Laji. Joo, ja meilläkin on Rovaniemellä, kun opiskelen tuolla Santasportilla, niin me saadaan ilmainen ruoka sieltä ja ilmainen sit salikortti sinne niin kuin urheiluhalliin, missä on kaikki juoksuradat ja on siellä semmoinen pieni sali ja kiva. punttipaikat ja näin, että on kyllä niin kuin iso juttu, niin kuin, että myös siellä mahdollistetaan se, että jos niin kuin, ja siellä on tietenkin se asuntola, joka on sitten niinku halvempi, jos olet viikonloppuisin, ja ilmainen majoitus maanantaista perjantaihin. Niin siellä. Okei, tosi hyvä. Niin se on kyllä, ja sitten sieltä just kun saa aamupalan, lounaan ja päivällisen, niin se on niin kuin iso hyöty. Kyllä. Todella iso hyöty. Kyllä. Ja kyllä mä voin sanoa, että vaikka vieläkin käydään näitä tosi vaikeita keskusteluja ja tuntuu, että
moni on edelleen semmoisessa taloudellisessa ahdingossa, niin kyllä mä näen, että tulevaisuus on selkeästi kirkkaampi. Että nyt kun tehdään ja käydään näitä keskusteluja, jaetaan näitä asioita ja tulee enemmän sponsorointeja, niin mä vaan niin kuin toivon, että varsinkin jos nyt edelleen on nuoria kuuntelijoita jakson parissa, että heille jo se niin kuin huippu-urheilun tulevaisuus on jo vähän kevyempi, että ei tarvi ainakaan sitten taloudesta kuormittua niin paljon, vaan voi oikeasti keskittyä siihen tärkeimpään asiaan, eli urheiluun. Ja uskon, että tässä mennään kyllä eteenpäin, ja ihan jokainen teistä voi vaikuttaa myös tähän asiaan, että kertokaa tätä sanomaa eteenpäin, jakakaa lajin ilosanomaa, ja voitte myös vinkata omille vanhemmille tai tutuille, jotka on yrityksissä, että hei, meillä on tämmöinen superhieno laji Suomessa, jota voisi tukea vähän enemmän, että sitten kun tehdään niitä päätöksiä, vaikka yritykset tekee, että ketä sponsoroidaan tai näin, niin ehkä cheerleading nousee sieltä esille sitten, ja voidaan tukea meidän urheilijoita. Niinpä. Pieni, mutta iso muutos. Samaan aikaan pieni, samaan aikaan iso. Niinpä. Ja kuitenkin kun on just naisten maju ja junnumaju on pärjännyt tosi hyvin Kyllä. MM:issä, ja sekamaju on myös, niin kyllä se niinku pikkuhiljaa sieltä alkaa nousee. Ja Niitä leviää. Baby steps. Ehkä 2 vuoden päästä Hit-podcastissa meillä onkin tilanne, että voidaan sanoa, että no hei vitsi, miten hyvä. Miten ollaankin menty eteenpäin näissä sponseissa? Ehkä palataan 2 vuoden päästä tähän asiaan sitten. Te rupeatte sponssaa jotain majuja. Tai siis. Eli joo, siis kohta Hit-podcast on tämmönen siis multimiljoona firma, ja mehän lähdetään tukemaan vain cheerleadingia ihan niin kuin yksinomaan. Jos nyt niin kuin avoimesti asioista puhutaan, niin ei tämä niin kuin cheer-valmentajanakaan ole mitään hirveän herkkua, että varsinkin kun tähän mitä korkeammalle tasolle meet, sitä enemmän siihen kuuluu kaikkea sitä suunnittelutyötä. Just näin. Toistaiseksi suunnittelutyöstä ei kyllä saa palkkaa, niin avoimuuden nimissä voin ainakin itse kertoa, että mä oon vaan tässä niinku hiljaa nyökkäilyä ja ollut silleen, fiilaan oikeasti, että kyllä sitä joutuu laskemaan Joo, ennen palkkapäivää, että mitä ruokaa mun on nyt varaa syödä. Niinpä. Ja sitten jos mä olisin vielä urheilija, niin tietää, että monilla aikuisurheilijoilla on niin kuin kans aika tiukka tilanne ja on kuunnellut sitä, että no mä saan nyt onneksi vähennettyä mun töitä, mutta sitten samalla se, mikä siitä seuraa, on se, että sä saat vähemmän palkkaa. Niinpä. Niin että jos sä huippu-urheilijana joudut oikeasti kelaa sitä kaupassa, että mitä mulla on niinku varaa syödä, kun sun pitäisi miettiä sitä, että mitä mun pitää syödä, jotta mun kroppa niinku pysyy iskussa, niin tää on kyllä siis, tää on tärkeä aihe, tää on vaikea aihe, mutta tää on kyllä itsellekin niinku lähellä sydäntä, koska sieltä on kokemusta myös. Se on tosi jännä silleen, että mäkin oon nytten 17-vuotiaasta asti maksanut kaiken itse. Että muutin silloin 17-vuotiaana just täyttäneenä niin kuin omaan kotiin. Ja sen jälkeen kaikki itse. Ihan kaikki. Ja silloin mulla oli vielä se, että mä en ollut töissä silloin. Mä valmensin ja mun palkka oli... Mä en muista, oliko se just muuttunut silloin, mutta meillä oli jossain vaiheessa, että oli 5 euroa per valmennuskerta. Ai kerta? Joo, ja sitten se onneksi se muuttui, niin se oli, oliko se 4 euroa per tunti? Ja meillä oli 1,5 tunnin tai 2 tunnin treenit, joita oli sitten 2 kertaa viikossa. Ja huima palkka. Siitä sitten se kyllä jossain vaiheessa niin nousi silleen, että sieltä sai kuitenkin enemmän kuin 2 euroa niin kuin, sit niin kuin kuukaudessa. Mutta siis kyllä mä itsekin kanssa jo niin kuin pitkälti opintolainoilla on maksettu useampi niin kuin urheilukausi, mitä on esimerkiksi sit vielä aikuisiellä ollut täällä Helsingissä asunut ja että on pystynyt urheilemaan edes siinä SM-EM-tasolla. Niin MM:ihin vielä ei mulla olisi ollut, vaikka mä olisin niin kuin urheilijana, vaikka mä olisin taidollisesti pystynyt jossain vaiheessa siihen, niin ei mulla olisi ollut taloudellisesti niin kuin mitään mahdollisuutta. Niinpä. Niin ja toi on myös, ehkä toivottavasti nähdään koko Suomen urheiluskenessä muutosta, mutta myös cheerleadingin parissa varsinkin sitä, että ei meillä hirveän niin kuin monissa muissakaan lajeissa ole valmentajia, ketkä tienaa niin kuin, ja tekee oikeasti niin kuin koko palkkansa ja koko elantonsa tällä. Et se on kyllä koko Suomen urheilun kannalta myös huolestuttavaa. Esimerkiksi teen fysiikkavalmennusta Fudiksen parissa, missä niin kun, siis toimii myös ihan vapaaehtoistoimia, pelkästään niin kuin junnujen pelitoiminta, mikä on niin kuin nostaa hattua ihan suunnattomasti myös kaikille ihan cheerin ulkopuolisille urheiluvalmentajille myös, ketkä tekee niin kuin pienellä korvauksella tai millään korvauksella tätä hommaa. Respektit niille, ketkä jaksaa painaa. Eihän sekään, niin kuin, että sä tienaat 10 tunnilta
niin kuin cheer-valmentajana Pari kertaa viikossa. niin, pari kertaa viikossa tai sen 4 kertaa viikossa vaikka, niin ei se nyt ihan niin kuin hirveästi lohduta, jos vertaat sitä duunimäärää, mitä Ilnakin kertoo, että menee siihen Joo, suunnitteluun. ja sitten just kun se suunnittelu on tosi iso osa. Se on, niinku se on se vaikein osa Se on se vaikein. alkaa suunnittelemaan. Kyllä. Ja tässä on se vielä, kun suoraan puhutaan, niin myös tämä on sen takia, että cheer on naisvoittoinen laji. Että mitä Ihan sanottiinkin varmasti. siellä naisten maajuoksussa, niin naisvoittoiset lajit saa vähemmän sitä näkyvyyttä. Että siinäkin on jo yhteiskunnallisen muutoksen aika, että myös annetaan enemmän näkyvyyttä. Millä lajeilla on eniten näkyvyyttä? Lätkän miesten sarja, futis, miesten sarja. Ei ole näkynyt hirveästi naisten sarjoja niissäkään. Ei. Joo, ja sitten just puhuttiin, mun sisko harrastaa mäkihyppyä, Joo. niin siellä näkyy myös se, että se miesten puoli on tavallaan niin kuin tärkeämpi niin kuin isoille tahoille. Et just esimerkiksi Lahdessa oli toi maailmankappi, Joo. niin naisten piti hypätä illalla, mutta miesten kisa, joka oli peruuntunut, niin siirrettiin iltaan, Joo. jolloin naiset pääsi aamulla, kun siellä ei ollut yhtään niin kuin melkein ketään yleisöä. Mitä ihmettä. Ja siitä oli aika paljon puhetta sitten. Mutta just se, että niin kun, jotenkin ne miehet vaan menee niin eelle. Niin. Ja siihen pystyy tehdä muutoksen, Niin. kun meillä on tarpeeksi halua resursseja siihen. Niinpä. Mutta ironista tämä on niinku kuitenkin, se, mitä me puhuttiin meidän Junnu-seka-jaksossa, että sitten taas tuntuu, että meidän lajin sisällä välillä kyllä vähän tuntuu, että tämä co-ed-puoli on niinku vähemmän arvostettu. Niin. Toi itse asiassa on jännä. Mutta sitten kuitenkin ollaan naisvoittoinen laji ja sen takia, no mutta siis any case. Huono tilanne, mutta parempaan Musta päin. tuntuu, että niin kun valtaosa harrastajista enemmän ymmärtää sitä Jep. niin kun all girl puolta. Niin. Just näin. Et itekin niin kun alkoi seuraan co-ed-puolta ihan siis niin kun muutama vuosi sitten. Ai joo. Olisiko ollut silloin, kun... Niin, miten sä oikeastaan päädyit tänne co-ed-puolelle? Mikä tässä, niin, jos nyt lopetetaan positiiviseen kuitenkin, niin mikä tässä on niin sit niinku parasta? Minkä takia sä oot päätynyt tänne? Minkä takia sä oot tullut tauolta vielä takaskin? Janna voi. Okay. Ihan sama. No, mähän siis olen ryhmästunteissa oikeasti niin kuin sivupohja. Olin Joo. 8 vuotta ja sitten... Oikeesti? Joo, olin. Ja meillä on sitten Rovaniemellä, meillä on 2 sellaista miespohjaa, ketkä on harrastanut kauemmin. Niin, mut sitten vedettiin sinne mukaan ja sitten mä olisin, että no tämähän on ihan hauskaa. Joo. Ja siitä sitten lähti 1,5 vuotta, kun mä kerkesin niin tehdä niitä hommia Rovaniemellä ja sitten mä lähdin tänne sen perässä. Siis eikö sä ole ollut sitä ennen nousijana? En. Ollenkaan? Ekaa kertaa nousin siis ihmisen käsille. Mä hämmennyin niin pahasti, kun mä kuulin tämän. Siis joo, mä siis totta kai joskus junnuna niin kun tehnyt niin kun vitsillä. Puoliväli. Joo, mutta ekaa kertaa siis nousin toisen käsille toukokuussa 2021. Ja vieläpä silleen, että siinä on vain yksi pohja. Joo, ja eka mun paristuntihan oli siis kässäriasento. Mähän en suostunut mennä seisoon toisen käsien päälle suorana, vaan mun piti olla pää alaspäin. Ja nyt Janna on mun kässäriparikisa-ohjelmassa ja nyt sä koulutat mua jatkuvasti. No ei. Ei, mutta se on kyllä varmasti se myös, että sulla on akrotaito ollut paljon ja kehonhallintaa. Voisi kuvitella, että on aika hyvin niin kuin transitoitunut tai siinä on ollut siirtovaikutus tuolla. Joo, mutta jos niin puhutaan, että mikä parasta sekapuolessa, niin musta tuntuu, että kun ne piirit on kuitenkin sen verran pienet, niin se yhteisöllisyys, siinä on jotain. Ja sit just on tosi paljon erilaisia urheilijoita joukkueessa. Ja nyt se ikähaarukkakin on varmasti niin kuin isompi, mitä niin kuin naisten puolella saattaa olla. Ja en tiedä, mä koen, että mä pystyn antamaan enemmän sekapuolelle ja pystyn kehittymään siellä niin kuin paremmin. Ja lisäksi myös se, että siellä ei välttämättä ole niin paljon sitä sellaista kilpailua, että vaikka siellä nyt, no tietenkin nyt kun mä muutin tänne, niin se kilpailutaso niin nousi tosi paljon ylemmäs. Että joutui niin oikeasti jännittämään sitä, että pääseekö joukkueeseen ja pääseekö kisajoukkueeseen ja muuta. Mutta siellä on sellaista niin kuin ehkä rennompaa. Että se ei ole niin kuin... Mä koen kanssa, että tietyllä tapaa on tosi paljon rennompaa niin kuin sekapuolella. Tai jotenkin joku jännä juttu siinä on. Joo, esimerkiksi nyt, mitä on Junnu sekaan valmentanut ja sitten välillä piipahtanut gorilojen treeneissä, niin on se meininki on jotenkin, se fiilis siellä on ihan erilainen. Joo, se on sellainen Sellainen rempseempi. Niin, semmoinen paineeton. Joo.
Komppaan täältä puolelta pöytää. Onko Kaapo paljonkin kokemusta tässä AG-joukkueessa urheilemisessa? Urheilemisessa, mutta kun valmentaa sarjassa, jossa Joo. on pääosin niin tyttöjen Niin, joukkueita, aivan. niin kyllä se kilpailu on paljon kovempaa. Kyllä se ilmapiiri on myös vähän semmoinen, että nyt mennään täysille. Mitäkä meidät? Ja se on välillä myös tosi stressaantunut. Ehkä Välillä. mä haluaisin komppaa Jannan kommenttia ehdottomasti siitä, että on niinku hyvä porukka. Joo. Kysyit, että mikä mut ajoi takas silloin lopettamisen jälkeen, niin ehkä semmoinen yleinen kombo siitä, että jää vähän kaipaa sitä porukkaa ja sitten sitä, että tuntuu, että on vielä vähän jotain annettavaa laille. Mä comeback alkoi siitä, että mulle soitettiin 1,5 viikkoa ennen 22 SM:itä, että meidän valmentaja Lotta Karvanen soittaa mulle, että Anton, että tuut sä kisaamaan, että meillä on porukkaa koronassa, että sä oot ilmoittautunut varalistoille joskus, mä kävin siis pari kertaa spottaa tai jotain treeneissä. Mä olisin, että kai mä tuun ja sitten 1,5 viikon varatussa kisaa SM:it ja siitä heräsi vähän semmoinen hinku, että jos nyt Vielä. vielä otat Niin, yhden tää kauden. olikin ihan kivaa. Niin, sit mä Joo. vedin tosiaan sen viime kauden sit niinku syksyä kevään. Ja sitten puolestaan niinku nyt EM-suorituksen jälkeen päätin, että pakko jatkaa vielä. Ai että. Et siinä ehkä tälleen lyhyesti ja ytimekkäästi se niinku Ei ole niin helppo loppu. jotenkin lähteä pois. Joo, jotenkin se niinku, nyt kun sekapuoli on pienentynyt tosi paljon, että joukkueita on jouduttu niinku lopettaa. Ja meidänkin joukkueessa, onko meillä 36 urheilijaa tällä hetkellä? Jotain vastaavaa, ihan superiso joukkue. Joo, siis ihan älyttömän paljon. Niin, mikähän se mun pointti oli, mitä mä selittää? Sä aloitit jostain, että kun joukkueita on vähän. Niin. Joo, en mä muista enää. No, Jotakin siitä, Nice. mitähän mä selitin? Mulla oli joku tosi hyvä juttu. ehkä voi olla, että niinku kysyntää sekä joukkueelle on kuitenkin, en tiedä. Nyt mä muistan niin, että kun harmittaa tavallaan se, että kun löysi niin myöhään sen sekapuolen, että olisi halunnut silloin, kun se oli niin kuin isompi juttu Joo. ja oli enemmän urheilijoita, mutta kiitollinen kyllä siitä, että löytyi kuitenkin jossain vaiheessa. Ja tulevaisuus kumminkin veikkaan, että näyttää ihan kirkkaalta. Ja niinku Kyllä. Niin. tästä Käännetään hyvä tästä lähteä nousuun taas. Kyllä. Ja Eli meilläkin, Junnu-puolelle ollaan saatu nyt 4. joukkue. niin. Ja meilläkin on nyt tullut Just näin. uusia pohjia, ketkä on siis tosi taitavia Joo. ja kehittyy tosi nopeasti. Joo. Ja mä uskon myös siihen, että kun se ympäristö on niin silleen tukeva ja sellainen, niin kuin meillä on kaikki ihan älyttömän taitavia, Kyllä. niin se kehitys on myös mulla ollut sellainen, niin kuin, mikä antaa sitä motivaatiota ja kun pystyy niin kuin kehittyyn oikeasti niin kuin parhaispiireissä. Niinpä. Et verrattuna siitä, mitä mä olin niin kuin Rovaniemellä, että siellä ei, niin kuin, ei meillä ollut mitään tekniikkavalmennusta. Ei me tiedetty, mitä me tehdään. Me vaan tehtiin. Niin sit se kehitys on ollut niin kuin tosi nopeata ja mä oon saanut tosi paljon palautetta siitä, että mä oon kehittynyt niin paljon. Joo. Mutta kyllä mä sanon, että se on niin kuin joukkueen ja valmennuksen ansiota. Että totta kai mä oon paljon tehnyt töitä se eteen, mutta Niin. Ja ehkä tälleen voi sanoa vielä niin kuin loppusanana just sen, että vaikka vaikeita keskusteluja käydään ja aina urheilu ei ole sitä niin kuin pelkkää onnistumista ja iloa, niin kyllä se yhteisön voima kantaa pitkälle. Ja se, että kun me tehdään yhdessä töitä näiden asioiden eteen, niin me voidaan vaan nähdä, että tulevaisuudessa kyllä tulee olemaan varmasti paljon otollisemmat olosuhteet, ja ainakin toivomme ja spekuloimme. Pienistä teoista tulee sitten loppujen lopuksi iso muutos. Kyllä. Näin. Jos me kaikki seistään myös Suomen sekacheerin takana, niin Kyllä. Ai hyvä että. siitä tulee. Kyllä. Mutta hei, tässä kohtaa haluan kiittää teitä, että olette päässeet vieraaksi tänne. Oli todella antoisia keskustelua, päästiin käymään tässä ja toivottavasti te kuuntelijatkin saitte jotain uutta tietoa tästä matkaan. Ja tästä jatkuu meidän podi kovaa eteenpäin. Jättäkää kommentteja, mitä tykkäsitte jaksosta ja mitä haluaisitte kuulla Ehkä jatkossa. me otetaan ensi kerralla vähän kevyempi aihe. Ehkä, toivottavasti. isoja juttuja. Kyllä. Just näin. Mutta kiitos vielä tässä kohtaa ja Kiitos. nähdään ensi jaksossa. Moi moi! Morjes.